Se tietysti huomattavasti harventaa sitä keskustelijoiden määrää myöskin, ettei tarvitse ihan kaikkien kanssa tosiaan jutella niistä asioista. Mutta nyt mennään sitten miesten 100 metrille ja tässä lähtölistaa. Ja sisäradalta lähtee St. Kitts and Nevisin maailmanmestari 2003 juuri Pariisissa Kim Collins ja juoksi silloin juuri rataa 1, kun voitti maailmanmestaruuden Pariisissa 2003, 10.15 tällä kaudella. Rata 2 lähtee Ranskan Martial Panjok, 10.11 tällä kaudella, ennätys on 10.06. Ja Välimeren maiden kisojen ykkönen tänä kesänä. Sitten kolmannelta radalta Jurandi Martina, Hollannin Antillit, Olympia 4 2008, 9.97 on tämän kauden paras. Radalta 4, Johan Blake, Jamaika, oli 3. Roomassa, paransi siellä ennätyksen huimasti 9.96, ikää vasta 19 vuotta, mihin mies ehtiikään. Tämä mies on ehtinyt pitkälle. Radalla 5, Usain Bolt, 22-vuotias jamaikalainen kolminkertainen olympiavoittaja Pekingistä, 9.86 tällä kaudella. Satanen maailmanennätys hänellä 9.69. Ja temput ovat melkoisia. Ja niin ovat tällä mies taitaa ottaa mallia kaverista tuossa vieressä. Radalla 6, Antiquan Daniel Bailey. 9.96 on hänen ennätyksensä tältä kesältä. Radalta 7, Trinidadin Richard Thompson. 10.01 tämän kauden paras. 9.89 raju ennätys, Olympia 2 Pekingissä. Radalla 8, Simon Williamson, Iso-Britannia. 10.05 tällä kaudella, ennätys 10.03 on Iso-Britannian mestari. Ja sitten radalla 9, Ivory Williams, 4. USA-mestaruuskilpailussa 200 metrillä. Ennätys 9.94, tämän kauden paras 10.03, mutta katseet Stade de Francella ovat tähän mieheen. Ja lentääkö hän maaliin vai pullisteleeko, millä tavalla tullaan ja tanssitaanko uutta kenties maailmantilaston kärkiaikaa. Nyt näyttäisi sille, että vettä tulee aika lailla ja se varmasti hiukan olosuhteissa painaa. Losanessa se ei painunut valtavasti, juoksu oli ihan hirveä ja todella kova. Kyllä tässäkin. Mielenkiintoista näillä kaikilla veljeksillä, siis radat 4, 5, 6, Bailey, Bolt, Blake, kaikilla sama valmentaja ja kaikki juoksevat todella kovaa. Mitä Usain tekee? Arvioni on 9.71. Entä sinä, Mikko? 9.75. Peesasit. Ja ensimmäiselle matkaan Bolt ei saa ihan parasta mahdollista lähtöä, mutta kohta tullaan. Jamaikan mies tulee sieltä, Usain Bolt, ja tulee lopulta sitten voittoon. 9.78, miinus 0,2 metriä vastaista. Ei tule aivan maailmantilaston tämän kauden kärkiaikaa, se jää edelleen Tyson Gaylle, joka on 9.77, mutta Usain Bolt ottaa omansa 9.78. Katsotaanpa vielä tuo virallinen loppuaika sitten, nyt se näyttäisi 9.79 Usain Boltille, mutta kovaa tulivat myöskin siinä muut kyllä tuossa juoksussa. Bolt lähtöartsi, mitä sanot lähdöstä, ja sitten kiihdytyshän on Boltilla kova, mutta mitä lähtö? No ton kaiken shown keskellä, mitä hän tuossa nyt jatkuvasti pitää, niin eihän sille voikaan mennä se lähtö millään. Siinä menee enemmän keskittymistä siihen, että kuinka monta asentoa saa, niin sanotaan posing-asentoa saa ennen lähtöä. Ei hänen keskittyminen ollut oikein sellaista kuin se oli esimerkiksi olympiakisoissa, mutta kyllä vieressä juostiin kovaa. Daniel Bailey juoksi 9.91 ja John Blake 9.93. Kyllä näillä veliksillä, jos on iloa ennen starttia, niin kyllä juoksussakin. Ja ikää noin 20. Loistavat ajat tosiaan. Usain Bolt voittoaika 9.79, se on samalla kilpailuennätys. Asafa Powellin 9.85 menee rikki. Kakkonen Daniel Bailey, Antigua, 9.91. Hän parantaa 500% omaa henkilökohtaista ennätystään. Ja ennätystään parantaa myöskin Jamaikan Johan Blake, tämä 19-vuotias nuorukainen, joka Roomassa juoksi jo ennätyksensä 9.96. Nyt hän panee senkin vielä uusiksi 9.93. Tuossa näkyy muuten hyvin aivan loistavaa askelusta kaikilta pikajuoksijoilta.
Usain Boltin kontakti korkealla, hän juoksee korkealla, kyllä tietysti vähän askel tuossa loppuvaiheessa pettää, mutta kantapää pysyy ilmassa ja kontaktivaiheessa Lantio ei paljon putoa siitä, mennään eteenpäin, mahtavaa vauhtia ja väitänpä vielä, että koska tuo rata ei ole ihan maailman nopeimpia mondoja sen takia, niin näillä kaikilla 3 miehellä on mahdollisuus juosta paljon kovempaa vielä optimiolosuhteissa. Tässä miesten 100 metrin lopputulokset. Usain Bolt Jamaica 9.79, kilpailuennätys. Daniel Bailey Antigua 9.91, hänelle henkilökohtainen ennätys. Ja Antiguan ennätys Johan Blake 9.93, hän kolmantena, 19-vuotias mies kolmantena 9.93. Huhhuh. Richard Thompson neljäntenä, Trinate 10.04, Ivory Williams sitten viides, USA 10.07, Simon Williamson 6.10.14, Surandi Martina 10.17, Hollannin Antillit sitten Kim Collins 10.22 ja Marshall Panjok 10.30. Jamaikalla on ihan kohtuullinen viestijoukkue, että ei paljon päälle 9.90 kohta mahdollisesti joukkueessa. Kyllä tuonne maailmanmestaruuskisoihin kyllä Jamaika lähettää taas sellaisen porukan, että jokaiselle pikamatkalle löytyy. Tästä näkyy muuten sivusta vielä tämä kiirityksen jälkeen, pitkällä miehellä tulee se etu, että maksimi niin sanottu huippunopeudessa toi askelus puree. Ja siinä hän ei ollut tyytyväinen, mutta niin kuin sanoin, niin tietysti jos antaa lausuntoa minuutin välein tuossa viimeiset 2 tuntia ja on siellä täällä, niin kyllä se vaikuttaa keskittymiseen. Ei se ollut samanlaista kuin se on ollut parhaimmillaan. Ja lähdössä pitää olla hereillä. Hänen reaktionsa ei ollut ollenkaan sellainen kuin. Ja tuolla Tyson Gay tuossa kisassa olisi ollut kyllä hyvin lähellä Usain Boltia. Hyvin lähellä. En uskalla sanoa, olisiko ollut aikaisemmin olosuhteet ei ollut ihan helpot, eikä lähelläkään sama kuin Roomassa, mutta